Morjesta pöytään. Se olisi muuten sitten uusi ohjelmaosuus Videospacella nyt sitten alkamassa. Eli meikäläinen aloittaa semmoisen ohjelman kuin Apassi sarjoittaa. Tai voidaan me vaihtaa varmaan joku toinenkin nimi. Olisiko se parempi sitten kuitenkin, että Apassille sarjatulta? Kummin me otetaan, Ville? Apassille sarjatulta vai Apassi sarjoittaa? Kumpi me otetaan? Sarjatulta se on provosoinen. Joo, niin okei. Okay. Eli tämä ohjelman nimi tulee olemaan Apassille sarjatulta. Ensimmäinen varsinainen sarja, mitä me nyt sitten tullaan käsittelemään, hän on totta kai viime vuoden ehkä se eniten ja suurin, eniten puhutuin, eniten huomiota kerännyt, eniten ehkä ja katsotuin taatusti. Eli Squid Game, tämä korealainen vuonna 2021 valmistunut sarja, mikä herätti paljon viboja siihen suuntaan, että kun Battle Royale ja Twilight-tyylisiä leffoja on jo tullut paljon, että nyt sitten on tehty TV-sarja sen ympärillä. Kyseisessä sarjassahan on juoni se, että laumapersaukisia lyödään tuntemattomaan paikkaan, missä niillä on jo harmainta avistusta, missä ne on. Lyödään sinne helvetisti rahaa kehiin ja aletaan leikkimään lasten leikkejä ainoana erotuksena vaan, että ne luodit sitten on ihan oikeita. Että sitten ihan oikeasti alkaa niitä ruumiita tulemaan. Ja pikkuhiljaa nämä pelit sitten myöskin vaikenevat ja myöskin sisäiset hierarkiat siellä pelaajien keskellä alkaa sitten myöskin tekemään tepposia. Muun muassa yritetään tappaa mahdollisimman paljon jengiä yöllä, että sitä rahaa vaan tulisi lisää ja lisää sinne kupoliin. Että mitä vähemmän sinne jengiä jatkaa, sen enemmän rahaa on pelissä. Jokainen ihminen maksaa jonkin verran ja sinne tulee aina joku kuolee, niin rahaa tippuu sinne palloon lisää. Ja sitten tässä lähdetään sitten seuraamaan semmoista jäbää. Mä muistan hänen nimeä ihan oikeasti. Tää tulee täysin päästä, tää koko juttu, joka on siis niin persaukinen, että häntä etsitään. Ensinnäkin hän on vitusti velkoja ja toiseksi hän on menettämässä oman lapsensa. Joten hänellä ei ole kauheasti vaihtoehtoja, että hän lähtee sitten pelaamaan sitä peliä. Siis ensimmäinen 3 jakso on aivan mieletöntä materiaalia, kunnes me päästään siihen sarjan keskivaiheeseen. Ja sitten me päästään siihen, minkä takia mä en siitä pidä, on se, että korealaisilla ei oikein ole se suvantovaihe käsillä. Tai siis käsissä. Ja jotenkin tuntuu, että se välillä jopa karkaa toi elokuva. Vähän liikaa alkaa moraalisoimaan sun muuta. Mä olisin halunnut, että se olisi pysynyt loppuun asti tosi tosi kylmänä tää sarja. No siis väkivaltainenhän tää oli. Tää oli ihan oikeesti. Tää oli ihan K-18 matsuku. Etenkin se eka peli, missä se kääntyi, se robotti pisti silmät kiinni ja siinä aikana niiden ihmisten oli pakko liikkua eteenpäin. Muuten kun loppuu aika kesken ja ne ammutaan kaikki. Niin siinä alkoi meneen, kun se kääntyi se robotti, niin vittu joku liikahti, niin pam pam pam. Siellä päitä räjähteli ihmisiä, vittu aivoja lenteli pihalle kaikkea muuta. Se asetelma, sä totut siihen. Sä alat ymmärtämään, että okei, tää nyt on tää maailma, ei tätä tarvii enempää järkyttää. Niin sitten tarvitaan jotain muuta, ja me tarvitaan silloin oikeasti todella pätevä käsikirjoitus, joka pitää sen tarinan kasassa, koska siellä pitää olla jotakin muutakin kuin pelkästään se väkivallan uhka. Ja kun sä teet siinä, muistaakseni yli 10 jaksoa sarjassa, ja sulla 3:sta 8 jaksoon käytännössä ei tapahdu mitään. Että semmoisia pieniä yksittyisiä asioita tapahtuu ja tälleen ja käydään vähän niin kuin mietitään menneitä sun muita ja tutustutaan ehkä uusiin hahmoihinkin. Mutta jossain kohtaa tämä alkoi se asetelma oikeasti vitusti puuduttaa. Ja myöskin ekan tuotantokauden loppuratkaisu mä jotenkin arvasin, että se yksi heppu on siinä niin kuin kaiken takana. Ja se oli mulle niin kuin alusta asti vähän silleen, että tällä jätkällä on isompi rooli tossa. Mutta missä tämä sarja ehdottomasti onnistunut on siinä, että nuoret puhuu viimeinkin yhteiskunnallisista asioista ja ongelmista nimenomaan tämän sarjan kautta. Ja siinä se onnistuu kyllä tosi hyvin. Eli se on onnistunut kyllä nämä luokkaerot tuomaan tosi hienosti esiin ja se, että mitä kaikkea vitun paskaa rikkaat voi kehitellä. Ensimmäiset 3 jaksoa mennään viittä tähteen, sitten aletaan tulemaan pikkuhiljaa alas.
Muutamia tähtihetkiä siellä täältä löytyy, mutta loppuviimeksi sitten kuitenkin aika keskinkertaista sarjasta oli kysymys. Mutta helvetin merkittävä sen takia just, että nuoret viimeinkin puhuu maailman vääryyksistä tämän sarjan kautta. Ja tämä on jotenkin hauska ja hieno ilmiö, että siinä se onnistuu, niin mun on pakko sitä arvostaa. Ja kokonaisarvosanaksi mä tuun antamaan tälle sarjalle niin 3,5 tähteä. Se saa riittää. Jossain kohtaa tietenkin oltiin jo paljon paljon korkeammassakin, mutta keskivaihe perkele, kun se ei ollut hienosti hallussa. Se kun olisi ollut hallussa, niin olisin antanut enemmän. Niin ilmeisesti takakausi on sitten tulossa ja muutenkin Korea-ilmiö voi tällä hetkellä jotenkin todella hullusti. Sieltä tulee Korean sarjoja vasemmalta oikealta ja kaikki menestyy ihan helvetin hienosti. Onko ne hyviä? Niihin on paha sanoa mitään, koska Squid Game on oikeastaan ainoa, mitä mä oon niin kuin loppuun asti kattonut. Väkivalta 5 tähteä ihan oikeasti. Tää on, jos väkivallasta pitää graafisista sellaista, ehdottomasti sinun juttu. Ja se, että jos on vähän semmoinen erikoinen asetelma sarjalle, niin tää on ehdottomasti sun juttu. Älkää olko niin kriittisiä keskivaiheelle, mitä minä olin, mutta mitä minä olen. Mutta kuten täytyy sanoa, mä en ole mikään Korean semmoinen suurkuluttaja. Mä kyllä pidän korealaisista leffoista, esimerkiksi Oldboy ja Train to the Busan on helvetin hienoja juttuja. Ja tietysti tämä Squid Gamekin nyt tällä uudella aluevaltauksella, eli TV-sarjat, mitkä korealaiset sitten on ilmeisesti niin kuin vallottaneet aika hienosti ympäri maapalloa. Väkivallalle 5 tähteä, koko sarjalle 3,5 tähteä. Mutta pakko oikeasti arvostaa, että viimeinkin nuoriso puhuu tämän maailman ongelmista tämän sarjan kautta. Joten 3,5 tähteä saa riittää. Mitähän helvettiä mä muuten sitten seuraavaksi kattoisin?